Noniin, saatiinhan sitä liikettä. Maailmalla tapahtuu ja niin myös pörssissä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tuolla on nyt Lähi-idässä ilmeisesti jonkinnäköistä hässäkkää niin kuin eskaloitumassa oikeastaan, että siellähän nyt koko ajan ilmeisesti jonkinnäköistä hässäkkää, mutta nyt on Iranikin ruvennut jonkinnäköisiä raketteja lähettelee Israelin puolelle ja ilmeisesti tämä nyt sitten ainakin joltain osin on vaikuttanut viime viikon pörssiliikkeisiin. Joo, ehdottomasti se tuli hieman yllätyksenä, että se mitä jossain vaiheessa alkuvuonna on puhuttu, että tulispa semmoinen tylsä ja turvallinen pörssivuosi, että ei tule mitään isoja, yllättäviä, epämukavia, geopoliittisia tai muita epämukavia yllätyksiä. No, niitä nyt alkoi tulemaan ja se näkyy myös jossain määrin tuolla pörssikursseissa. Se ei mun mielestä ole kuitenkaan ainut asia, mikä näkyy. Ja se ehkä korostuu nytten ikään kuin uutisvirran kautta, että se Iranin isku Israeliin ja se mahdollinen eskalaatio tuolla Lähi-idässä olisi se syy ja ainoa syy, minkä takia pörssit on laskenut. Mutta siihen on mun mielestä oikeastaan kaksi muutakin syytä, jotka ei suoraan liity sinne. Eli toinen syy on se, että korot on ollut vahvassa nousussa ja mitä taidettiin viime jaksossa puhua on se, että kun 10-vuotinen lähtee yli 4,5%, niin se alkaa sattumaan osakkeisiin. Ja se tapahtui viime keskiviikkona inflaatioraportin jälkeen tuli vähän liian kuumat inflaatioluvut ja sen jälkeen ollaan oltu oikeastaan se 4,5% yläpuolella. Samaan aikaan myös dollari on jatkanut vahvistumistaan, mikä sekin on heikko asia osakemarkkinoiden näkökulmasta. Eli yleensä kuten viime syksynä tai silloin 2022 syksyllä, kun osakemarkkinat laski vahvasti, niin oli semmoisia jaksoja, kun dollari vahvistui. Eli sekin on huono osakemarkkinoiden kannalta. Periaatteessa on noin 3 katalyyttiä, jotka nyt tällä hetkellä yhtä aikaa tapahtuu tuolla osakemarkkinoilla, niin ne on painanut osakkeita nyt alas sitten viimeisen viikon aikana etenkin. Tähän asti vuotta ollaan saatu rallateltua ainakin SP500 aika nätisti ylöspäin, mutta nyt sitten tämän eskalaation myötä niin saatiin kumminkin jonkinnäköinen korjausliike, että se oli jotain 4,5% luokkaa, että sehän nyt ei varsinaisesti vielä mikään iso droppi ole, ja sitten taas toisaalta niin mehän ollaan tultu hirveän pitkään jo ylöspäin, että mehän ei olla kun käyty vähän kopauttaa tyyliin sitä 20 liukuvaa ja sen jälkeen lähdetty taas ylöspäin, mutta nyt ekaa kertaa ilmeisesti kumminkin laskettiin jo 50 liukuvan alapuolelle, eli ollaanko me nyt vihdoin rikottu tämä nousutrendi tässä ja saadaan jonkinnäköinen vähän pidempikestoisempi laskutrendi? No me ainakin saatiin jo suhteellisen iso korjausliike, että jos miettii, että lähestytään sitä 5%, että yleensä niitä 5% korjausliikkeitä saadaan 3 kappaletta eri korjausliikkeitä per vuosi keskimäärin. Ja tässä jos katsoo niin kuin vuosittain näitä korjausliikkeiden kokoja, niin yleensä semmoinen hyvä osakemarkkinavuosi, kun päädytään plussalle ja ne korjausliikkeet ehkä vaihtelee ennemminkin tuossa 5%–11% välillä. Eli on paljon vuosia, tai melkein puolet noista vuosista semmoisia, että ei koskaan vuoden aikana korjatakaan sitä 10%. Ja ehkä mielenkiintoisen detailina se, että myös niinä vuosina, kun korjataan toi noin 10%, niin puolet niistä vuosista päätyy myös kuitenkin plussalle. Eli se, että laskettaisiin 10%, niin sekään ei tarkoita sitä, että tästä vuodesta välttämättä tulisi huono. Ja toisaalta tämän korjausliikkeen, mikä nyt on käynnissä, ei myöskään tarvitse olla se vuoden suurin korjausliike. Eli voidaan hyvin päätyä vaan tähän noin 5% korjausliikkeeseen. Et ennemminkin itse miettisin ostopaikkoja nyt, kun ollaan korjattu se noin 5%, tai jos valutaan vielä 2% lisää, niin luulen, että tuottoriskisuhde on aika hyvä tällä hetkellä. Jos miettii, että niin kun yksi näistä syistä, että minkä takia nyt ollaan laskettu, on tämä geopolitiikka. Yleensä kun geopolitiikan takia lasketaan, niin se tulee näihin yllättäviin, ikäviin uutisiin, joka aiheuttaa pelkoa markkinalla, mutta loppupeleissä se ei juuri vaikuta vaikka siihen, että miten SP500-yhtiöiden tulokset kehittyy. Sen takia ne geopoliittiset tapahtumat ja niiden aiheuttamat kurssiliikkeet on yleensä ehkä niin kuin parhaita ostopaikkoja, koska ne ei loppupeleissä siihen fundamentteihin vaikuta niin vahvasti. Se sanottua, niin tällä kertaa on tietenkin se riski, mikä nyt on tässä niin kuin pari vuotta oikeastaan tässä ikävästi kehittynyt tuolla taustalla, että nämä erilaiset geopoliittiset konfliktit tuntuu lisääntyvän ja tulee niin kuin semmoisia kahnauksia ja semmoista aggressioa, mitä ei ole aikaisemmin tapahtunut. Että esimerkiksi vaikka se, että Iran omalta maaperältään hyökkää suoraan Israeliin, semmoista ei ole aikaisemmin tapahtunut. Et siinä mielessä tämä kehityssuunta on kyllä huolestuttava ja huono,
mutta jos nyt halutaan kuitenkin vähän niin kuin optimistisesti ajatella, niin toivottavasti tämä ei tästä lähde lisää eskaloitumaan vakavammaksi konfliktiksi. Jonkunlaisia kostoiskuja Israel on luvannut, niitä nyt odotetaan, mutta jos se toivottavasti lässähtäisi niin kuin siihen, niin se olisi erittäin hyvä tämän tilanteen kannalta kyllä, ja uskon, että tämä korjausliike, mikä nyt on ollut tässä käynnissä jo useamman viikon, nyt on periaatteessa se 3. viikko, kun on tällä hetkellä punainen tuolla kurssikynttilöissä, siinä mielessä tämä voisi olla ajallisesti ja niin kuin hinnan kautta laskettuna aika mukava korjausliike, että kaikki ne, jotka on miettinyt, että ne haluaisi hypätä kyytiin tähän nousujunaan, niin tässä olisi niin kuin semmoinen paikka, että siinä vaiheessa, kun se negatiivinen uutisvirta loppuu, niin luultavasti niitä ostajia alkaa taas löytymään tuolta markkinalta. Että onko se tällä viikolla, onko se ensi viikolla, se on vaikea arvioida, mutta itse niin kuin uskon, että ollaan enemmänkin tämän korjausliikkeen loppupäässä pikkuhiljaa kuin alkupäässä. Ja tosiaankin mainitsit tuosta, että laskettiin nyt ensimmäistä kertaa 50 liukuvan keskiarvon alapuolelle. Ja tämä on itse asiassa yksi pisimmistä tämmöisistä periodeista, kun ollaan pysytty tuon 50 yläpuolella. Eli nyt tässä jaksossa oltiin 110 päivää yli 50 liukuvan keskiarvon. Viimeksi näin on tapahtunut vuonna 2011, eli täytyy mennä yli 10 vuotta taaksepäin. Ja tähän graafiin on merkattu nämä kaikki aikaisemmat kerrat, kun nämä historiassa on tapahtunut tuolta 50-luvulta lähtien, eli niitä löytyy yhteensä 16 eri instanssia. Jos katsoo, että miten osakemarkkina on sitten kehittynyt siitä eteenpäin, niin etenkin tuossa 3 ja 6 kuukauden periodilla on hyvinkin todennäköistä, että osakemarkkina on mennyt ylöspäin yli 80% todennäköisyydellä, ja tuotot on ollut oikein mukavia. Eli tilastojen valossa taas tämmöinen korjausliike tämmöisen erittäin vahvan periodin jälkeen on ennemminkin ollut yleensä ostopaikka. Niin, ja jos me katsotaan tätä SP500 päivägraafeilla, niin edelleenhän me ollaan tuon vihreän härkäviivan yläpuolella, eli niin kauan kuin ollaan sen yläpuolella, niin otetaan vielä niitä longibetsejä, eli betsataan sen puolesta, että markkina lähtisi nousuun, ja sitten taas ton punaisen vaakaviivan jälkeen ruvetaan miettimään sitten enemmän niitä shorttibetsejä, mutta edelleen ollaan vielä tuhdisti vihreän viivan päällä, mutta silti sillä vähän huolestuttavasti kumminkin näiden kahden nopeamman liukuvan keskiarvon alapuolella, että tässä yleensä ne sit parhaat ostopaikatkin löytyy, kun ollaan saatu jonkinnäköistä korjausliikettä vai kuinka? Joo, tosiaankin. Ja nyt kun nähtiin näin pitkä jakso, että mentiin ylöspäin, ja tämä tosiaankin on niin kuin viikkoja kestänyt, ikään kuin tämä siksakki tässä. Tässä ollaan tultu grindaavasti alaspäin, kunnes nyt viime päivinä ollaan nähty sitten isompaa myyntipainetta, ja ehkä osittain niin kuin tämäkin kääntää sitä jo ylioptimistiseksi kääntynyttä sentimenttiä sitten vähän karhusemmaksi, mikä toisaalta sitten taas niin kuin kontra-ajattelun kautta alkaa kääntämään tätä ennemminkin ostopaikaksi. Et tosiaan näissä indekseissä, mikä tämä on tämä korjausliikkeen koko, niin aika pitkälti 4,5%, niin Nasdaqin kuin SP500 puolella. Saman verran on tultu vaikka Saksassakin alaspäin. Sitten taas jos mennään tuonne Dow Jonesiin, niin siellä on tullut 6%, Russellissa jopa 9%. Ja se Russellin paljon vahvempi lasku johtuu etenkin siitä ja vahvemmin siitä, että korot on ollut niin vahvassa nousussa. Eli niihin pienyhtiöihin se korkojen nousu osuu huomattavasti vahvemmin kuin sitten näihin suuryhtiöihin. Ja miten mä itse niin kuin katon tätä, että miten tänne voisi vaikka niitä Fibonacci-tasoja, korjaustasoja piirtää, niin se ehkä luonnollisin paikka nyt tällä hetkellä olisi piirtää niitä tämän vuoden pohjasta. Eli silloin ne osuisi periaatteessa sillä tavalla, että tällä hetkellä ollaan korjattu jo tuohon 50 tasolle ja periaatteessa ollaan ikään kuin tässä niin kuin parhaalla ostoalueella tällä hetkellä. Et hirveästi en haluaisi nähdä, että toi lähtee laskemaan tuonne 5000 pisteen alapuolelle tuolla SP500 puolella. Ei sekään vielä ole se niin kuin kaikista negatiivisin skenaario, että jos niin kuin 4950 päällä itse ottaisin niin kuin longitreidejä ja tänäänkin olen lisännyt tuonne salkkuun niistä viputuotetta, ensimmäistä kertaa oikeastaan viputuotetta, että viime viikolla ostin salkkuun yksittäisiä osakkeita useampia, mutta juuri ennen kuin tämä geopolitiikka alkoi leimahtamaan tuossa ja sen jälkeen ollaan nähty vahvoja laskupäiviä. Mutta lisää nyt salkkuun, koska todellakin ollaan ikään kuin täällä vielä hyvällä ostoalueella ja kaukana sitten täältä stopista. Et esimerkiksi se viputuote, minkä tänään otin salkkuun, niin sen stoppi on sitten täällä punaisen viivan ihan pikkasen alapuolella. Eli käytännössä sen jälkeen hypätään markkinalta pois, jos tästä eskaloituisikin paljon isompi kriisi ja isompi korjausliike tuolla markkinoilla, mutta itse pidän vielä tuottoriskisuhdetta paljon paremmana tällä hetkellä niin kuin ylöspäin kuin alaspäin.
Sanoit tuossa aikaisemmin, että ollaan kiivetty se koroissa ja yli 4,5 ja siinä vaiheessa alkaa osakkeisiin sattumaan, niin missä me oikeastaan nyt mennään sitten niiden korkojen suhteen? Joo, eli tällä hetkellä 4,65 suurin piirtein toi 10-vuotinen ja se on ikävästi tuossa 4,5 yläpuolella, ja tässäkin on niin kuin jonkunlainen nousutrendi ollut käynnissä nyt, että niin kuin tiedetään, että tuosta niin kuin vuoden alusta lähtien korot on ollut nousussa, mutta periaatteessa vasta nytten ne on alkanut sattumaan tuonne osakkeisiin, kun ne on lähtenyt vahvempaan nousuun tuonne selkeästi 4 ja 30 päälle. Eli toivottavasti ei mennä tuonne kohti 5, koska tämä alkaa kyllä vaikuttamaan sitten osakkeisiinkin vahvemmin ja vahvemmin, mitä nopeammin ja mitä korkeammalle mennään. Mutta korkoihin mulla ei ole mitään selkeää näkemystä, että mihin suuntaan niiden kuuluisi mennä tässä seuraavien viikkojen aikana. Et sit periaatteessa, koska näkemys on positiivinen osakemarkkinoiden puolella, niin oma toivomus olisi vaan se, että ainakin stabiloiduttaisiin, koska myös se, että nämä korot ei nouse enää, vaan ne menisi sivuttain, niin sekin voi sitten jo ottaa painetta pois tuolta osakemarkkinoiden puolelta. Sitten se kolmas tekijä, mistä mainitsin, on tosiaankin nämä valuutat, eli dollari-indeksi. Ja tässä tosiaankin nähdään, että jos katsoo vaikka tuonne 2022 syksyyn, niin siellä dollari nousi erittäin vahvasti ja osake meni alaspäin. Sen jälkeen markkina pohjasi. Ja sitten toinen tämmöinen vahva liike nähtiin tuossa viime syksynä, että silloin kun dollari nousi, niin markkina meni alaspäin ja pohjasi sitten tuossa samaan aikaan, kun dollari teki huippua. Et nyt meillä on potentiaalisesti tässä samantyyppinen tilanne menossa kanssa, että taas kun dollari vahvistuu, niin sekin aiheuttaa vähän lisäpainetta tuonne markkinalle. Sitten se, mikä on ehkä positiivista tässä tilanteessa, niin jos miettii jotain geopolitiikkaa, niin koska se ei suoranaisesti välttämättä vaikuta vaikka SP500-yhtiöiden tuloksiin juurikaan, että se tulee ehkä jopa vahvemmin se vaikutus sitten esimerkiksi rahtikustannuksien nousun kautta ja sen logistiikan näkökulmasta periaatteessa sieltä, plus sitten öljyn hinnan nousun kautta. Ja nyt huolimatta siitä, että toi yllätys tuli viikonloppuna, niin öljy ei kuitenkaan ole noussut nyt, että sitä voi pitää ainakin ihan positiivisena tekijänä, että siinä on ollut tuo vahva nousutrendi ja sitä on spekuloitu, että jotain tulee tapahtumaan, ja nyt se mitä on tapahtunut, niin ei kuitenkaan öljytradereiden mielestä ole ollut vielä niin yllättävää ja negatiivista, että öljyn hinta olisi lähtenyt nousuun. Että se olisi sitten markkinalle ikävä asia, jos öljyssä saadaan joku oikea piikki, ja se ei ole siis $2, se ei ole $10, vaan se on kymmeniä dollareita. Että se aiheuttaa sitten kyllä isoa painetta tuonne osakemarkkinan puolelle kanssa, plus sitten inflaation puolelle tietysti se osuu myös. Kryptoskenessä on myös näkynyt pientä droppia, että siellähän Bitcoin ja muut kolikot ja tokenit on tullut aika kovaakin alas jotkut. Ja se nyt ei varmaan ehkä ihan varsinaisesti tästä geopolitiikasta riipu, mutta joka tapauksessa tämä niinku semmoinen niinku riskisentimentti on ehkä hieman viilentynyt tässä näin, että ei vittitä enää niin kovaa riskiä ainakaan ottaa kuin vielä tuossa muutama viikko sitten. Joo, tosiaankin täällä ollaan nähty vahvaa laskua myös viime viikon loppupuolella ja tuossa viikonloppunakin. Eli käytännössä ollaan tultu takaisin tähän 60 tonnia, missä käytiin. Et loppupeleissä, jos katsoo tänne taaksepäin tätä vahvaa liikettä, niin tässä on kuitenkin loppupeleissä vielä ihan hyvän näköinen tämmöinen bull flagi. Ja nyt periaatteessa tänne voi niinku piirtää sen flagin, kuinka se tänne on muodostunut. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä breikattaisiin ylöspäin, niin löytyy silloin se ostopaikka siitä, jos näin tapahtuu. Toki prosenteista täytyy liikkua aika paljon, että päästään edes tänne vihreälle linjalle, mutta Bitcoinissa se nyt ei ole kuin parin päivän juttu, että tuommoinen nousu nähdään. Ja tässä tosiaankin ihan muutaman päivän päästä tapahtuu toi halvingi, eli lohkopalkkio puolittuu siinä vaiheessa, ja se ei välttämättä ole semmoinen katalyytti, että juuri se päivä vaikuttaa vahvasti siihen hintaan, mutta se on kuitenkin semmoinen, että 4 vuotta sitten taas mennään sillä lohkopalkkiolla, ja bitcoinia tulee puolet vähemmän markkinalle, ja tarjota supistuu, eli se voi olla ennemminkin vähän pidemmän aikavälin faktori sitten, että periaatteessa miten itse katson tätä, että koska tämä on niin nätin näköinen tämmöinen vahva nousuleike, mikä ollaan nähty, ja loppupeleissä ainakin tähän mennessä aika hyvän näköinen bull flag, mikä tähän muodostuu, niin ennemminkin täällä käytössä niin kuin nopealla liikkeellä vielä tässä vähän 60 tonnin alapuolella tiputtamassa ne longit, jotka on tässä viimeiset pari kuukautta koittanut hypätä Bitcoiniin kyytiin, ja sitten sen jälkeen voitaisiin niin kuin lähtee breikkaamaan toi bull flagi ylöspäin. Et se on niinku yksi mahdollinen skenaario tuossa, että etenkin jos osakkeetkin lähtee toipumaan tästä dipistä, niin se voi olla, että se riskisentimentti taas laajasti menee päälle, ja etenkin siinä tilanteessa, jos toi geopoliittinen tilanne pikkasenkin rauhoittuu tuolla.
Hauskana sattumanahan tässä oli se, että kun viime viikolla käytiin sen Kristian Kullamäen treidaustyyliä läpi, niin tässähän on samanlainen setup just syntynyt, eli ollaan saatu vahva nousu, sen jälkeen sitten on tullut tämä tämmöinen konsolidaatiohetki tai pätkä, jota on nyt käyty sitten jo monta viikkoa tässä, ja muistaakseni oliko se niin, että Kullamäellä piti olla 2-8 viikkoa sitä konsolidaatiota, ja sitten siinä vaiheessa, kun breikataan just se pull flag, mistä puhuit, niin siinä vaiheessa todennäköisesti sitten saadaan aika vahva liike ylöspäin, jota voisit lähteä treidaan. Kyllä, että mä lasken sen niin, että se voi tapahtua tämän viikon tai sitten seuraavien 3 viikon aikana, niin silloin se on vielä valid setup. Eli käytännössä siinä vaiheessa, kun mennään tuon 4 huipun yli, mikä on tuossa noin $74,000, niin siinä vaiheessa triggeröityisi ikään kuin se Kullamäki setappi. Sitten makrohommien kimppuun. Viime viikolla, kun puitiin näitä inflaatioasioita, niin sähän sanoit, että se varmaan aika lailla se inflaatio tulee olla jotain tätä luokkaa, niin kuin nyt saatiinkin. Ja se kun on tuossa 3,5, niin joo, se on noussut viime kerrasta, mutta sitten kun just vertaa sitä tähän isoon kuvaan, niin toi nousu nyt ei vielä varsinaisesti ole mikään iso nousu tai mikään sellainen niin kuin ryöpsähdys siellä inflaatiopuolella. Et ehkä tästä nyt ei vielä kannata mitään semmoisia niin kuin kovinkaan rajuja johtopäätöksiä vetää, mutta totta kai jos tämä trendi jatkuu ylöspäin, sehän tarkoittaa totta kai sitä, että korkopolitiikka saattaa muuttua aika radikaalisti. Kyllä, ja se vaikuttaa tosiaankin jo vahvasti, nämä niin kuin vahva talous sekä hieman kuumempi inflaatio, niin se nähdään tuolla koron laskuodotuksessa, eli alkuvuodesta kun niitä oli 7, jopa 8, nyt odotetaan enää 2 koron laskua, ja hyvä jos sitäkään. Ja nyt jos ennen kuin pelästyy sitä, että inflaatio lähtee kiihdyttämään, niin tosiaan kannattaa katsoa tätä graafia, että mitä me nyt oikein pelätään tässä, että mihin asti se voi lähteä kiihtymään. Mä en itse usko, että ikinä päästään tuonne 5% edes täällä CPI:n puolella, joka on vähän niin kuin heikko metriikka siihen inflaatioon. Mutta tosiaan viime kuussa se oli 0,1% kovempaa kuin mitä odotettiin, ja sitten se markkina vähän pelästyi ja korot pomppasi ylöspäin, ja osakemarkkina meni ainakin alkuun alaspäin. Sitten itse torstaina aikana, kun oli keskiviikkona saatu luvut, niin torstaina aikana markkina itse asiassa nousi jopa sinne niin kuin, sille tasolle ja sen yläpuolelle, mistä siihen inflaatiolukuun tultiin. Et loppupeleissä en tiedä, että pitikö se osakemarkkina sitten niin kuin parin päivän tuumauksen jälkeen sitten kuitenkaan niin supernegatiivisena asiana. Tuossa kun sanoit, että et ikinä usko, että noustaan 5, niin varmaan tarkoitit sitä, että ei ehkä ainakaan niin tämän vuoden tai seuraavan vuoden aikana nousta sinne 5. Ja sanotaan vaikka seuraavan 12 kuukauden aikana, niin en usko, jollei uusia yllätyksiä tule ja vaikka öljypompsaada todella rajusti, niin silloin voidaan mennä, mutta se vaatisi isoja yllätyksiä, että näin tapahtuisi. Ja tosiaan on hyvä muistaa vielä se, että tämä CPI-inflaatio, niin tämä sisältää ne asumiskulut, mistä ollaan puhuttu monta kertaa, ja sitten oli vaan hirveän hyvän näköinen graafi periaatteessa siitä, että miten vuokrat on absoluuttisesti kehittynyt, jos näkyy nyt se vuokrien kehitys, ja tuo näkyy niin kuin se inflaatio-ongelma, ja nyt viimeiset 1,5 vuotta käytännössä vuokrat on tullut alaspäin, eli se todellinen inflaatio on jotain ihan muuta kuin mitä toi CPI-luku näyttää, koska siellä CPI-luvussa se shelterin komponentin vuosikasvu on 6%, mikä tuo 2% sit koko luvusta, eli käytännössä sit 3,5% luvusta 2% selittyy pelkästään sillä asumiskustannusinflaatiolla, joka todellisuudessa ei ole noussut, vaan se on hieman laskenut. Ja jos miettii vielä sitä, että mistä niin kuin eri kategorioista se inflaatio nyt tulee, niin tässä nähdään hyvin, että jos lähdetään tuosta vasemmanpuoleisesta graafista, niin nähdään, että shelter on tosiaankin toi 2%, mikä tulee sitä kautta. Ja muut kategoriat on niin kuin selkeästi niin kuin paljon pienempiä, ja se ei ole kovinkaan laaja-alaista se inflaatio. Et jos katsoo tuonne graafin alkuun vuoteen 2022, nähdään, että se inflaatio oli todella laaja-alaista, ja se tuli todella monesta eri kategoriasta, silloin se oli ongelma. Ja nyt se ongelma ikään kuin rajoittuu hyvin pienen osaan inflaatiota, osittain sen takia, että inflaatiota mitataan väärin, mutta sitten jos katsoo vaikka tuonne palvelupuolelle, siellä se inflaatio on herättänyt nyt puhetta jonkun verran, että kun mennään katsomaan palveluinflaatio, josta on vielä otettu pois shelter, ja siellä nähdään, että niin kuin yksi kategoria hyvin vahvasti selittää sitä palveluinflaation korkeutta tällä hetkellä. Eli siellä kun mennään 4%, niin periaatteessa yli puolet siitä selittyy pelkästään autovakuutuksilla. Ja se autovakuutus on rivinä siellä inflaatiossa todella pieni, eli sen painoarvo siinä koko inflaatiokorissa on noin 3%, mutta jostain syystä autovakuutukset on raketoinut nyt, ja niiden vuosi-inflaatio on 22%, mikä tuo noinkin vahvan kontribuution tuonne koko lukuun. Et jos katsoo sitä vuosi-inflaatioa siellä CPI-tasolla, niin se on noin 0,5%, mikä tuo autovakuutukset melkein mitätön kategoria tuo sinne. Ja sitten taas siellä palveluinflaation puolella se on tosiaankin reilusti yli puolet.
Eli tässä oikeanpuolemaisessa graafissakin periaatteessa sama kuin tuossa vasemmanpuoleisessa, että vuonna 2022 inflaatio hyvin laaja-alasta tulee monesta eri kategoriasta, ja nyt selkeästi se niin kuin selittyy hyvin niin kuin pienellä niin kuin kategoriamäärällä siinä inflaatiokorissa, jolloin se inflaatio ei niin kuin kokonaisuutena vaikuta niin ongelmalliselta kuin mitä se oli vielä tuossa 1,5–2 vuotta sitten. Jos katsotaan tosiaankin sitä autovakuutuksen inflaatiota, niin se näyttää sen hintakehitys periaatteessa täältä, kun katsotaan 10 vuodelta. Eli niiden vakuutusten hinta on kehittynyt aika tasaisesti, niin kuin yleensä inflaatio kehittyy vuodesta 14 aina tuonne vuoteen 18 asti. Sen jälkeen tässä on ollut itse tämmöinen 4 vuoden pätkä, että autovakuutusten hinnat ei noussut ollenkaan, mikä on aika niin kuin mielenkiintoinen ilmiö. Ja nyt periaatteessa viimeisen parin vuoden aikana ne on raketoinut ylöspäin. Ja osittain ne on ehkä niin kuin ottanut kiinni sitä niin kuin, mitä jäi nousematta tässä 4 vuoden periodilla, osittain se selittyy sitten muilla tekijöillä. Mutta ongelmallisen tässä tekee periaatteessa se, että nyt kun se nousu on etenkin ollut tässä viimeisen vuoden aikana ehkä niin kuin kaikista vahvinta, niin ne kuukausitason luvut siellä autovakuutuksissa on tosi korkeita edelleenkin, ja itse tuo viimeisin kuukausi oli kaikista korkein, mikä tarkoittaa sitä, että siellä vuosi-inflaatioluvussa ne korkeat autovakuutusluvut tulee olemaan vielä niin kuin 6 kuukautta, 9 kuukautta, eli se periaatteessa vaikuttaa siihen inflaatiolukuun nostavasti vielä pitkän aikaa, ja sitten kun katsoo pelkästään sitä headline-lukua, niin se näyttää hyvin korkealta, vaikkakin saattaa selittyä vaan niin kuin hyvin harvoilla näistä kategorioista, joista inflaatio-ongelmaa on. Viime kerralla, kun puhuttiin näistä inflaatioasioista, niin mainitsit, että nyt kun ollaan saatu alkuvuodesta näitä vähän kovempia inflaatiolukuja, niin jos se jatkuu samanlaisena, niin se tulisi olla ongelma. Mutta nyt taas sitten, kun katsotaan tätä inflaatiota tässä, ja täällä suurin osa siitä selittyy tällä autovakuutusinflaatiolla, niin onko inflaatio silloin huono asia, jos se on tällainen yhden komponentin vetämä, että aikaisemmin monet kuukaudetkin sä puhuit siitä, että kun shelter on ollut niin korkealla ja se vetää tätä inflaatiota ylös, vaikka se ei olisi ongelma, niin voiko tämä autovakuutus yksinään vetää inflaation niin korkealle, että joudutaan vaikka korkopolitiikkaan tekemään jotain muutoksia? Hyvä kysymys. Ja käytännössä siinä on 2 eri asiaa, eli käytännössä shelter-inflaatio, niin se ei ole ollut todellista, eli se ei ollut oikeasti reaaliaikaista inflaatiota, niin kuin nähtiin tuosta yhdeltä graafilta. Todellisuudessa vuokrien taso on laskenut viimeisen 1,5 vuoden aikana, eli se ei oikeasti ole ollut ongelma, se ei ole aiheuttanut inflaatio-ongelmaa. Autovakuutusinflaatio taas on todellista inflaatiota, mutta tosiaan se yksi aika pieni kategoria, ja se on ehkä semmoinen, että kuinka Fedi vaikuttaa se autovakuutusinflaatioon, koska se niin kuin on niin kuin suurin syy siihen, että inflaatio olisi korkealla, niin se on taas aika niin kuin vaikeaa ja haastavaa, ja sen takia ei tarvitse koko taloutta työntää taantumaan, että autovakuutusten hinnat on noussut tosi paljon. Eli pitää tietysti katsoa myös se, että mistä se inflaatio syntyy, kuinka Fedin rahapolitiikalla voidaan inflaatioon vaikuttaa, ja miettiä sitä niin kuin reaktiofunktioa käytännössä, että mitä se niin kuin vaatii Fediä tekemään. Et tietysti ei haluta nähdä sellaista tilannetta, että koko ajan alkaa löytymään tämmöisiä niin kuin uusia kategorioita, jotka niin kuin alkaakin nostamaan sitä inflaatiota tai pitämään sitä korkealla. Ja siinä on niin kuin pieniä niin kuin ikäviä viitteitä siitä alkuvuoden aikana saatu. Niin kuin puhuttiin viime viikolla niistä Euroopan luvuista, että Euroopan luvut kuukausitasolla ei voi jatkuu niin korkeana. Tässä on käytännössä Jenkkien luvut nyt putsattuna vielä siitä shelteristä, että niin kuin nähdään, että se oli käytännössä tuommoinen 19 kuukauden periodi, kun nähtiin, että inflaatio ei ollut ongelma, ja ilman shelteriä se oli periaatteessa siinä alle 2% tasolla koko ajan. Ja nyt nämä viimeiset kuukaudet, pari korkeata lukemaa, inflaatio on tosi volatiilia, mutta me ei haluttaisi nähdä noin korkeita lukuja kuitenkaan. Et nyt jos katsoo sitä, että mitkä on ne viimeiset 12 kuukautta, niin mä merkkasin tähän graafiin tuolla nuolalla ton viime vuoden huhtikuun, eli käytännössä niin kun se on se seuraava vertailukausi tuolla inflaatioluvuissa, eli se on vielä korkea, eli vielä jos saadaan vähän korkeita lukuja tältä kuukaudelta, niin silloin inflaatio ei vuositasolla lähde nousemaan, mutta sitten on seuraavat 3 kuukautta on aika matalia vertailukausia, mikä tarkoittaa sitä, että jos nämä korkeat luvut jatkuu, niin se vuosi-inflaatio lähtee pikkuhiljaa nousemaan. Että tässä nyt silmämääräisestikin näkee käytännössä, että ei olla täällä samanlaisissa luvuissa kuin täällä inflaatio-ongelman aikaa, mutta sitten etenkin nämä viimeiset 4 kuukautta niin ollaan oltu koko ajan plussan puolella ja aika isoja palkkeja,
Ja niin kuin näkyy, että aika kun ei ollut mitään inflaatio-ongelmaa, niin välillä tulee näitä miinuskuukausia täällä ja ne heittelee aika paljon tuossa nollan molemmin puolin. Mutta niin mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä kehittyy, mutta toivoa sopii, että ne kuukausitason luvut alkaisivat pikkasen rauhoittumaan tai luultavasti, tai voi käydä jopa niinkin, että ne koron laskuodotukset niin kuin jatkaa työntymistä eteenpäin ja jopa poistuu tältä vuodelta sitten, jos näitä kuukausitason lukuja saadaan liian korkeana. Mutta en ennusta kumpaakaan suuntaan, vaan katsotaan vaan sen mukaan, että mitä dataa tulee. Tässä vielä sama vuositasolla, eli inflaatio ilman shelteriä, ollaan nyt justiinsa siinä vähän yli 2% tasolla vuosi-inflaatiossa. Et jos katsoo tänne taaksepäin historiaa, niin nähdään, että vuonna 2018 oltiin tuolla 2,5% vuositasolla, ja itse asiassa tuolla niin kuin viime karhumarkkinan jälkeen, kun talous lähti uudestaan vauhtiin 2010, 11, 12, niin käytiin tätä jopa tuolla 3,5% ja sen jälkeen vielä lähes 5%. Ja sekään ei periaatteessa niin kuin ollut silloin merkittävä inflaatio-ongelma, ja Fed piti silloin korkoja nollassa. Et hyvä muistaa se, että se ei ole vaatimus, että inflaatio tulee alaspäin tai rauhoittuu, että Fed pitäisi jotenkin erityisen korkealla korkoja, että nollakoroillakin se inflaatio voi hyvin tulla alas, niin kuin ollaan viimeisen 15 vuoden aikana nähty. Sitten jos hypätään makrosta mikroon, niin nythän on tuloskausi taas kuumimmillaan. Siellä viime viikolla tuli jo pankeilta Jenkeistä hyviä tuloksia, ja tällä viikolla taas tuloskausi jatkuu. Siellä esimerkiksi Nokiaakin sitten tällä viikolla, ja Suomessakin Elisa ilmeisesti vielä julkistaa tällä viikolla tuloksensa, mutta onko siellä nyt mitään sen kummempia yllätyksiä tullut vielä tähän mennessä? Ei ole tullut yllätyksiä muuta kuin oikeastaan positiiviseen suuntaan, että pankkien tulokset on ollut jopa parempia kuin mitä odotettiin. Ja ehkä huomio alkaa kiinnittymään ennemminkin tuonne torstai-päivään, että silloin saadaan tuolta TSMCltä tuloksia. Puolijohdefirmat on ollut niin kovassa hypessä, että se antaa vähän suuntaa siihen, että mihin ne on menossa tällä tuloskaudella. Ja tietysti niin kuin teknologiafirmoista tuloskauden starttaa sitten toi Netflix torstaina kanssa. Tässä ekan kvartaalin tuloskauden aikana tulosodotukset on melko maltilliset siinä mielessä, että ne on matalammalla kuin minä muuna kvartaalina tämän vuoden aikana. Eli ihan muutamaa prossaa odotetaan, että tulokset kasvaa, luultavasti ne kasvaa sitten hieman sitä kovempaa, mutta niin kuin tässä graafista näkyy, niin tuleville kvartaaleille odotetaan vahvempaa tuloskasvua. Ja mikä ehkä vielä merkittävämpää on tässä seuraavassa grafiikassa se, että nyt kun toi tuloskasvu on oikeastaan perustunut vain ja ainoastaan näiden Magnificent 7 yhtiöiden tuloksiin, niin tässä nähdään, että nyt käytännössä niiden vaikutus alkaa seuraavien kvartaalien aikana laskemaan selkeästi ja tuloskasvu alkaa myös sitten näillä lopuilla 493 firmalla. Eli käytännössä tuossa loppuvuodesta ja vuoden päästä tuloskasvu olisi sitten suurin piirtein samalla tasolla ja sitten näillä yhtiöillä. Et siinä mielessä tässä voi olla, että niin kun sen markkinan vetovastuukin sen myötä, kun nämä 493 firmaa kääntyy tuolta laskevista tuloksista, missä nyt ollaan eletty ja eletään vielä ehkä tämäkin kvartaali, niin kääntyy noihin nouseviin tuloksiin, niin luultavasti se voi sitten muuttaa pikkasen markkinan dynamiikkaa kanssa sen suhteen, että mitkä on niitä johtavia osakkeita siellä, koska nyt toi Mac 7 tai ainakin se 5 kärki niistä on vetänyt markkinaa ylöspäin ja niin kuin vastannut suuresta osasta tuloskasvusta, niin tämä on hyvin tervettä kehitystä nähdä, että tuolla SP5 sisältä tätä tapahtuu ja sama kehitys tapahtuu sitten myös tuolla vielä niin kuin pienyhtiöiden puolella, etenkin kääntyy laskevista tuloksista sitten nouseviin tuloksiin, kun mennään tuonne kohti loppuvuotta. Ja tämä sama trendi oikeastaan nähtävissä myös Suomessa ja Euroopassa, että ne isoimmat tuloskasvuodotukset painottuu tuolle H2 sitten. Eli länsimaailmassa menee toistaiseksi ainakin ihan hyvin, mutta jos tämä Lähi-idän tilanne nyt eskaloituu pahempaan suuntaan tästä, niin totta kai asiathan voi muuttua. Ja sun makro- ja markkinanäkemyslaidikaan ei ole nyt tullut muuttuneeksi tässä viikon sisällä, vaikka Lähi-idän tilanne onkin mennyt vähän huonompaan suuntaan tänä aikana. Ilmeisesti sitten jos jotain tapahtuu, niin teet myös muutoksia tänne. Joo, jos jotain pitkäaikaisempaa, selkeää, negatiivista tai positiivista tulee, niin tehdään niitä muutoksia tänne. Että tällä hetkellä tämä vaikuttaa ainakin olevan tämmöinen ohimenevä kriisi. Toki niin kuin edes mietitään tätä negatiivisten makrotekijöiden viimeistä bullettia, eli nämä odottamattomat kriisit, ja täällä on esimerkiksi tuo Kiinan hyökkäys Taiwaniin, niin se periaatteessa ehkä niin kuin hieman lisää riskiä siellä bulletissa, että tämä kehitys on ikään kuin väärään suuntaan nyt globaalisti, mutta tällä hetkellä todennäköisemmin on kuitenkin näin, että tämä olisi ostopaikka kuin se, että tästä lähdetään sinne 3. maailmansotaan, niin kuin ehkä niin kuin kovimmat veikkailijat tässä viikonlopun aikana jo ehtii veikkailemaan.
Ja nyt kun mä tästä nopsaa kalenteria katson tästä ranteesta, niin Powellilla ilmeisesti tänään, kun kuvaillaan tiistaina, niin jonkinnäköinen puhe jossain. Mitä sieltä on odotettavissa? No yleensä nämä tämmöiset Fedin omien tapahtumien tai oikeastaan sen Fedin avomarkkinakomitean päätösten ulkopuoliset puheet on yleensä aika vakiomuotoisia ja niissä ei yleensä tuoda uusia näkökulmia tai uusia keskuspankin linjauksia. Eli käytännössä viime viikolla, kun markkinat hieman pelästy sitä, että inflaatio oli ehkä niin kuin ainakin headline-tasolla hieman liian korkeata, niin se voi olla, että Powell ikään kuin rauhoittelee ja sanoo, että ei ole nähty mitään niin kuin merkittäviä muutoksia ja se voi loppupeleissä vaikuttaa markkinaan, vaikka Powell vaan toistaakin sitä samaa viestiä, mitä tässä on toistettu jo niin kuin parin kuukauden ajan käytännössä. Eli se tuskin tuo hirveätä painetta tuonne markkinalle, että enemmänkin jos katsoo tuonne ensi viikkoon, niin silloin tulee niitä niin kuin mielenkiintoisia myös keskuspankin tekemisiin vaikuttavia tietoja, eli saadaan se PCI-inflaatio, mikä on nimenomaan se inflaatio, mitä se keskuspankki vielä tarkemmin katsoo kuin toi CPI-inflaatio, mistä tänään puhuttiin. Ja sitten sitä seuraavalla viikolla saadaankin jo toi seuraava korkopäätös. Eli silloin voidaan saada taas uusia askelmerkkejä siitä, että saadaanko niitä koronlaskuja tänä vuonna vai ei. Sitten kurkitaan taas meidän salkkuihin pitkästä aikaa. Ja sulla Jukka, niin sulla on se longituote siellä, mistä mainitsit jakson alkupuolella. Sulla on myös salkku täynnä kaiken näköistä sälää ja ainakin salkkukuvaaja nyt sitten on mennyt aika lailla indeksin mukana alaspäin. Että varmaan tämä tankkaus osui siinä mielessä vähän huono aikaa. No periaatteessa mä oon ostanut tuossa indeksin laskiessa pikkuhiljaa ja on ostanut tämmöisiä oikeastaan korkeamman betan yrityksiä, mikä tarkoittaa sitä, että ne heiluu vielä enemmän kuin markkinaa. Nyt kun ollaan tultu vaan markkinan kanssa alaspäin, ja se on oikeastaan hyvä merkki näiden osakkeiden kannalta, koska itse uskoisin, että jos tuo markkina kääntyy nyt ylöspäin, niin nämä menee nopeammin ylöspäin kuin markkina, että siinä mielessä ihan ok. Nyt ollaan tosiaankin periaatteessa 100% sijoitusasteella, mutta mulla on ajatuksena vielä lisää tuota viputuotetta, toinen 2% siivu, jos tullaan vielä tuommoinen 60-80 pistettä alaspäin tuolla SP5 puolella, ja mahdollisesti myös niin kuin ikään kuin vivun puolelle yhtä tai kahta yksittäistä osaketta voisi ostaa kanssa tonne. Eli se odotus siitä, että tämä korjausliike päätyisi tähän noin 5%, 7%, 8%, niin se on tällä hetkellä aika vahva ja uskon, että se on ihan niin kuin tuottoriskisuhteeltaan hyvä. Eli periaatteessa stoppitaso olisi sitten siellä sen punaisen viivan kohdalla siellä graafeilla ja silloin sitten realisoidaan tappiot, jos sinne asti mennään. Muuten todennäköisemmin mennään tässä jo en tiedä, voisi mennä pari viikon sisäänkin tuo SP500 kaikki aikojen huippuihin uudestaan sen jälkeen, kun tämä korjausliike on nähty ja tilanne deeskaloituu tuolla Lähi-idässä. No se maistuisi kyllä meikäläisellekin, että mulla kun on tosiaan sitä uraanilappua siellä, jos jonkin moista tuolla salkussa, niin niillä selkeästi olisi menohaluja ylöspäin. Et jos miettii vaikka ETF-tasolla, niin siellä on aika nätinnäköistä trendikäännöstä tapahtunut, että ollaan vihdoin ruvettu kipuamaan taas liukumien keskiarvojen päälle, ollaan saatu siellä sellaista bullflag-kuviota, ja nyt jos ei tässä kaiken näköistä muuta hässäkkää olisi maailmassa, niin veikkaisin, että ne nousisi aika kovaakin tällä hetkellä, mutta ei ainakaan toistaiseksi vielä ole sitten sen rajummin vielä lähtenyt nousuun, mutta edelleen on toiveikas, koska ei ole kumminkaan sitten lähdetty valumaan ainakaan sen rajummin alaspäin. Että ollaan taas vähän sellainen niin kuin sunkin salkussa, että suhteellisesti vahvoja, että vaikka markkina meneekin alas, niin ei olla silti, vaikka nämä onkin volatiileja lappuja, niin ei olla silti menty kovempaa ainakaan alas. Ja näiden kryptominerien osalta, mitä mut löytyy salkusta, niin niissä pitää kyllä funtsia ehkä sitä exittiä ainakin joidenkin osalta, että siellä on tämmöisiä niin kuin ehkä siellä loogisia ja tärkeitä tukitasoja menetetty. Toki siellä sitten saattaa löytyä vaikka viikkotasolla vielä vähän pidemmältä joku toinen, mistä se saattaisi ottaa jonkinnäköistä pomppua ylöspäin. Tässä on tämä halvingin tiedossa. Kryptomaailmassa sattuu ja tapahtuu jo ihan viikon sisällä, päivienkin sisällä paljon asioita ja liikkeitä sen mukaisesti, niin pitää nyt vähän miettiä, että jos ainakin vähän keventäisi näitä suhteellisesti heikompia kryptominereita salkusta, koska sitten kun päästään siihen uuteen nousumarkkinaan, niin sittenhän totta kai niitä voi ottaa taas salkkuun, mutta nyt selkeästi ainakin se ostopaikka, mistä otin näitä mukaan kyytiin, niin se oli huono. Ja nyt sitten kun mikä mulla on tämä kuukauden sääntö pankkityöläisenä, niin pitää istua aina kyydissä mukana, niin kuukausi on jo täynnä, niin periaatteessa voisi irtautua niistä. No, tässä on mielenkiintoinen viikko tulossa, koska nyt tosiaankin, kun ollaan pitkästä aikaa saatu vähän enemmän liikettä tuonne indeksitasollekin, etenkin näihin meidän korkean betan volatiileihin osakkeisiin, niin se tarkoittaa sitä, että jos indeksit tulisi vaikka 2 tuommoista peräkkäistä 2% laskupäivää alaspäin, eli semmoinen 4% alaspäin, ja meidän salkut saattaa heilahtaa 10% siihen liikkeeseen kyllä hyvinkin. Ja nyt mielenkiinnolla katsotaan, että
mihin suuntaan heilahdetaan ja tuleeko vielä hyvä ostopaikka tuohon ja poimitaan se pohja sieltä vai mitä tapahtuu, vai puhuuko Powell tänään kurssit nousuu vaikka? Ainoa ongelma tässä on se, että alkaa rahat loppua salkusta, että ei enää hirveästi kuivaa ruutia, että jos pitäisi paukutella vielä vähän lisää tuonne salkkuun. Silloinhan voi vipua käyttää vaan. Se on ihan totta, että sitten otetaan vipu käyttöön. Korkean betan osakkeet ja vipua siihen vähän päälle, niin siinä on niin kuin hyvä kombinaatio sitten, millä saa ainakin vauhtia vaarallisia tilanteisiin. Kyllä, mutta ei kai tässä tällä kertaa taas sen kummempia, eli muistakaa samat vanhat tutut jutut, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa, oliko korjausliike jo tässä, mistä se mahdollinen pohja tälle korjausliikkeelle löytyy. Me nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapa. Ei muuta kuin morjens. Ottakaa turvallisia treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.